heitin ideana, että miten olisi tämmöinen tila ja meidän teokset, mitä mieltä, että voisi olla upea. Ja tavallaan tässä oli tosi tämmöistä niinku heittäytyvää otetta ja tavallaan niinku nopea temposia päätöksiä ja innostumista. Ja tavallaan oli tosi kiinnostavaa nähdä, miten tavallaan se aika nopeasti lähti yhteen. Tämä kaikki tavallaan muotoutumaan yhdeksi kokonaisuudeksi tavallaan aika niin kuin orgaanisesti ja hyvin nopealla aikataululla ja tosi silleen, en mä tiedä, luontevasti omasta mielestä. Tässä on just se, että me ollaan kuitenkin hyviä ystäviä niin kuin muutenkin ja tavallaan keskustellaan taiteesta tosi paljon keskenään ja tehdään rinnakkain muutenkin, niin sitten tämä on toki meidän neljän ensimmäinen kerta, kun me tehdään yhdessä nyt näyttelyä varsinaisesti suoraan. Mutta siis tosi hauskaa myös. Mun nimi on Riikka Anttonen ja Elina Nissinen ja meitä on tässä meidän kahden lisäksi tässä muuntotilan näyttelyssä Man Yao ja sitten Maija Fox. Meitä on ryhmänäyttely, jossa meillä on kaikkien omasta tuotannosta näytteitä ja me yhdessä muodostaa tämmöisen kokonaisuuden, joka on aika tämmöinen kiinnostava materiaalimix. Tietyllä tapaa ehkä voisi ajatella, että nämä yhdessä muodostaa tavallaan uuden teoksen. Että vaikka tässä on ikään kuin kaikkien itsetyöstämiä teoksia, niin mä ainakin näkisin tämän niin kuin kokonaisuuden tavallaan, tai se meidän lähtöajatus siitä, että ne yhdessä muodostaa sit vähän niin kuin yhden kokonaisen installaation ja myötä vaikuttaa toisiinsa. Täällä on teoksia, jotka on suoraan todella niin kuin spesifisti tilalähtöisesti tuotettu tätä näyttelyä varten. Ja sitten täällä on teoksia, jotka on ikään kuin tehty niin kuin hyvin tilallisia teoksia, jotka on kyllä hyvin niin kuin voimakkaasti ottaa kantaa tilaan ja ottaa tilaa. Ja niin kuin munkin tämä teos muistuttaa jopa sellaista niin kuin ehdottomasti tavallaan sisätilaan assosioituvaa, koska se muistuttaa vähän niin kuin valtaistuinta sit lopulta, kun se on kasassa, niin sehän viittaa jo itsessään jonkunlaiseen sisätilaan, jonkunlaiseen saliin tai huoneeseen. Mutta juuri se niin kuin sekoitus näissä on mun mielestä mielenkiintoinen, että täällä on niin kuin hyvin spesifisti tähän tilaan tehty ja sitten on muuten vaan tila niin kuin intensiivisiä teoksia. Et millä tavalla ne ikään kuin alkaa täällä sit elää niin kuin omaa elämäänsä tässä tilassa ja niin kuin mitä tapahtuu. Otin samassa kuvan kevät lopputyönäyttelyssä nytten toukokuussa ja me tosissaan ollaan aloitettu samaan aikaan meidän maisteriopinnot tuolla Taideyliopiston kuvataideakatemiassa 2 vuotta sitten. Ja siinä tavallaan tämä ajatus lähti, kun meillä oli tämä yhteinen lopputyönäyttely, missä meillä kaikilla oli teoksia, jotka oli niinku tavallaan aika veistoksellisia, vaikka mullakin kyllä oli vielä niinku ehkä lainatun maalauksen kontekstissa pysyttiin ja nyt mä oon siirtynyt sieltä vielä niinku reilummin tänne ihan suorastaan niinku enemmän tilallisen ja veistaiteen puolelle. Mutta tavallaan niinku se, että vaan katseltiin meidän kertakaikkisesti teoskuvia rinnakkain ja mietittiin tätä miljöötä ja ne yhtäkkiä alkoi niinku tavallaan niiden väliin alkoi muodostua jotain ehkä vielä jopa paljon kiinnostavampaa kuin mitä ne niinku on itsenään. Ja sillä tavalla ajateltiin, että me haluttaisiin myös tuoda ne tänne tilaan, joka on itsessään myös hyvin karaktäärinen ja tavallaan katsoa, mitä tapahtuu. Ja ainakin toistaiseksi meidän installointi on vielä hyvin kesken, mutta näyttää olevan tosi hyvin suhteessa sekä tilaan että toisiinsa. Tämä on niin kuin erityinen tila, missä on suojeltuja seiniä ja muuta ja ei tavallaan sellainen kaikenlainen ripustaminen ei myös ole mahdollista, niin sitten me ajateltiin just sitä, että meistä kaikki työskentelee aika vahvasti sellaisilla tekniikoilla, jotka kannattelee niin kuin itseään ja missä lattia on niin kuin se toimii kantavana pintana, niin ajateltiin, että tavallaan siinä mielessä voisi olla kiinnostavaa lähteä siitä lattiasta. Sehän on siinä meidän julisteessakin tätä parkettia muistuttava. Vaikea puhua kenenkään muun suulla, mutta esimerkiksi Maija Fox on tehnyt enemmänkin siis metallista ja alumiinista aikaisemminkin ja on tavallaan niin kuin hänen omita-alaansa samalla Man Yaon keramiikka teoks, mitkä on täällä, niin tavallaan niin kuin
pysyy ehkä siinä linjassa tosi vahvasti, mitä hän on muutenkin tehnyt. Sitten esimerkiksi itsellä taas on nyt aika uusia hommia, olen tehnyt ihan vaan tänne justiinkin ja ottanut sen ihan täysin tämän materiaalinkin täysin täältä tilasta ja lähtenyt tästä lattiasta liikenteeseen ja toteuttanut tavallaan sitä materiaalia muistuttavasta materiaalista puusta nyt sitten reliefejä lattiaan, että tavallaan ollaan niin kuin aivan täysin tämän tilan tavallaan niin kuin rakenteissa kiinni. Kaikkea niin kuin ehkä yhdistää kiinnostus myös sellaisiin niin kuin, erityyppisiin taiteen esittämiseen konteksteihin semmoisen ihan perinteisten niin kuin, puhtaiden galleriatilojen myös ulkopuolella. Että tavallaan kyse, musta tuntuu, että se semmoinen niin kuin, tilaerityisyys on niin kuin, mitä kaikkia silleen, niin kuin, vielä niin, no, entistä enemmän kiinnostava asia.